Täällä Hipposhalli monitoimitalon alakerrassa treenaa paraikaa Jyväskylän voimistelijat. Jyväskylän voimistelijat on aloittaneet toimintansa jo vuonna 1979 ja tänään Intona liikkeellä sarjassa lähdetäänkin tutustumaan telinevoimistelun ja vähän sen temppuilunkin maailmaan. Tervetuloa mukaan! Jyväskylän voimistelijoiden toiminnanjohtaja Karika Suurinen, mitä voisit kertoa teidän toiminnasta? No meillähän on voimistelutoimintaa tosiaan, eli me harrastetaan enemmän tämmöistä temppuilua telineillä. Eli meillä on telinevoimistelua, tiimkymiä, trampolinivoimistelua, rytmistä voimistelua lajivalikoimassa. Nyt meillä on tosiaan harrastusta ihan tuolta nollasta vuodesta 85 vuoteen. Eli meillä on eri tasoista kilpailutoimintaa, kilpailumielessä tehtävää sitten ihan harrastetoimintaa. Meillä on tosiaan erityisliikuntaa ja on muun muassa vaariin ja kaikille löytyy oma taso harrastaa voimistelua ihan varmasti. Ja ei muuta kuin kokeilemaan ja kokeileminen on aina ilmaista. Aina voi tulla yhdestä kaksi kertaa kokeilemaan eikä sitoudu mihinkään. Ja täällä ollaan tällä hetkellä Hipposhallin tai Hipposella monitoimitalon alakerrassa ja täällä käy kova vilske. Joo, me ollaan itse asiassa aika tarkkaan monitoimitalo ja Hipposhallissa. Me ollaan molemmissa paikoissa. Meillä on puolet tästä tosiaan Hipposhallia ja puolet monitoimitaloja. Täällä on tosiaan paljon vilskettä, että meillä on 1400 harrastajaa ja sen lisäksi tulee vielä muita seuroja käy voimistelemassa ja koulut käy voimistelemassa, erityisliikuntaa, on paljon erilaista toimintaa, päiväkoteja ja kouluja. Erittäin vilkas monitoimitila, missä tulee kyllä tosi paljon liikuntasuoritteita viikon aikana. Meillä on tosiaan harrastepuolen toimintaa, eli ihan tämmöisiä Tartsan janejumppia neljästä vuodesta eteenpäin. Sitten meillä on tosiaan tämmöisiä edistyneempiä ryhmiä, kilparyhmiä. Nähtiin äsken telinen voimistelua poikien, tyttöjen. Nähtiin myös tiimkymiä ja jonkun verran trampoliinivoimistelua. Että kyllä täällä kaikkea hauskaa löytyy. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin hauska linnanmäkityinen paikka. Suomen parhaat olosuhteet tähän lajiin. Miten teidän toimintaan pääsis mukaan? Helposti. Toimittaja menee vain meidän jyvo.fi-sivuille ja siellä on ilmoittautuminen, jossa kerrotaan sitten toimintaan ilmoittautumisesta. Ja tosiaan se onnistuu hyvin tuon netin kautta nykyään se ilmoittautuminen. Meillä on ihan tämmöisiä aikuistelinen voimisteluryhmiä, 4 kappaletta. Ja meillä on sitten tämmöinen ikämotoryhmä myös, mikä kokoontuu 3 kertaa viikossa yli 65-vuotiaita. Hyvin monipuolisesti, että aikuisvoimistelu varsinkin on lisääntynyt tosi paljon seurassamme. Minkälaisia tavoitteita aikuisvoimistelussa on tai minkälaisia treenejä siellä sitten on? Hyvin monipuolisia, eli käytetään näitä telineitä, että tehdään voimaa, notkeutta, pyöritään. Välillä siellä tulee merisairauttakin, kun ihmiset ei ole välttämättä tottunut niin paljon pyörintään, mutta tosi monipuolista lihaskuntoreeniä ja myös aerobista puolta tehdään. Ja kyllä noilla telineillä hauskaa on pomppia ja niissä tulee tosi monipuolisesti pelkästään niiden liikkeiden kautta fyysistä harjoitusta keholle. No entä sitten siellä kilpavoimistelun puolella, niin minkälaista siellä sitten on se treena? No kilpavoimistelun puoli yleensä aloitetaan aika nuorena. Et meillä tytöissä aloitetaan siinä 6-7 ikävuoden kohdalla tämmöinen vähän enemmän kilpailun suuntautuva. Samoin kuin pojilla aloitetaan, että hyvin nuorena, että tuossa ala-asteen iässä jo aletaan harjoittelemaan. Ja hyvin nopeasti harjoitusmäärät saattaa kasvaa tuonne lähemmäksi 20 tuntiakin viikossa. Eli siellä sitten tavoitellaan tietenkin kilpailullisia tavoitteita. Pyritään pärjäämään kansallisissa kilpailussa ja onhan meillä seurassa myös yksi maailmanmestarikin, Jani Tanskanen. Että ja yksi Euroopan mestaruus hopee. Kyllä me ollaan kilpaurheilussa ollaan kanssa. Se on ollut seuralle hyvin tärkeä toimintakanava aina. Mainitsit, että teillä on jopa 1-vuotias ollut tällainen harrastamassa. Mitä 1-vuotiaat tekee? Meillä on itse asiassa, jos ihan tarkkoja ollaan, niin ensimmäinen on ollut, tullut 2 viikkoa suoraan synnytyssalilta äitinsä kanssa. Eli ei siellä mennään vanhempien kanssa jumppaillaan. Eli kävellään rampoliinille ja peuhataan vähän niin kuin hiekkalaatikolla, mutta olosuhteethan täällä on mukavat. Että täällähän voi tehdä vanhemman valvonnassa hyvin monipuolisesti, vaikka mitä opetellaan, mutta hyvin leikinomaisesti totta kai. Kyllähän lapsen päästään vaan tänne, niin sehän alkaa toimimaan. Trampoliini esimerkiksi semmoinen pelkänä kävelynä, niin se on tasapainoharjoitusta. Ja pitää muistaa, että täällä on melkein kaikki pehmustettu, että täällä voi turvallisesti kokeilla kaikkea. Ja kyllä lapset kehittyy tässä nopeasti ja pääsääntöisesti kaikki tykkää. Mikä on muuten teidän suuri harrastajaryhmä? Minkä ikäiset? Meillä on suuri harrastajaryhmä, on 4-10-vuotiaat harrastajat, joita on lähes 400-500. Se on ylivoimaisesti meidän suurin harrastajakunta.
Mutta sen lisäksi tietysti sitä ylöspäin, mutta tämä on suurin, niin kuin kysyit, niin 40-vuotiaat lapset. Molempia yhtä paljon, tyttöjä ja poikia. No mitenkä sitten kesällä, minkälaista toimintaa teillä on sillä? No ihan sama, meillä on kesäkursseja, eli meillä on tämmöisiä aloittaville ja kyllä sen jatkaviikin voi tulla kesäkursseja. Meillä on heti tuo kesäkuun 3.–18.6. yleensä pidetään tämmöinen 2.5 viikon vähän intensiivisempi jakso, jossa pääsee tutustumaan lajiin. Ja sitten siitä jos innostuu, niin syksyllä heti mukaan harrastetoimintaa ja sieltä omien resurssien ja mahdollisuuksien mukaan sitten toimintaa. Että jotkut jopa lähtee siellä kilpalinjalle sitten. Että milloin teidän syyslukukausi sitten alkaa? Meillä alkaa silloin viikolla 37 aina perinteisesti. Eli silloin kun opiskelijat yleensä saapuvat viikolla 36, niin näin ne meidän ohjaajatkin suurimmat osat ovat sieltä yliopistomaailmasta sun muualta, niin me liikutaan hyvin pitkälti heidän tahissaan näissä harrastetoiminnoissa. No mitenkä sitten, käytin tuossa seuraamassa vähän sen noita harjoituksia, niin minkälainen olisi semmoinen perinteinen harjoitus? No harjoitus, joo, se sisältää yleensä alkuverryttely tietenkin, että lämmitellään hyvin paljon voimaharjoittelua, hyvin paljon notkeusharjoittelua ja sitten tietenkin taitoharjoittelua, eli ihan telineellä temppuilua. Tämähän on laji semmoinen, että tämä vaatii aika pitkiä harjoituksia, että jopa 3.5 tunnin yksittäisiä harjoituksia tehdään tuolla kilpapuolella. Mutta tämmöinen perinteinen harrastejuttu on myös se, että meillä on alkuverryttely, venyttely, sen jälkeen tehdään taitoratoa ja erilaisia temppuiluja, käydään trampoliinilla, tehdään pikkusen kehonhallintaan liittyviä temppuja. Et monipuolista liikuntaa kaiken kaikkiaan molemmilla puolilla. Vanhemmat on tosi tärkeässä roolissa tässä lapsen harrastuksessa ja ennen kaikkea kannustamassa, tukemassa. Joku sanoi 3 K:ta, kannustaa, kuljetaan ja kustanna, niin siinä on hyvä ohje vanhemmille. Ollaan yksi 3 liikuntapeuhulan pääjärjestäjistä. Sen lisäksi meillä on kilpailuja. Me ollaan oltu suurkisojen järjestäjiä. Meillä on ollut kansainvälisiä suurtapahtumia, mitkä seura on järjestänyt. Se on tosi iso osa. Ja ilman näitä vanhempia, heiltä saatavaa talkoopanosta, niin näiden toimintojen tekeminen on aivan mahdotonta. Seurakin kannustaa monipuolisen urheilun ja arkiliikuntaan. Sitä pitää muistaa aina, että meillä on myös hyvin tärkeä tämmöinen terveyskasvatuksellinen näkökohta seurassa, että pitäisi saada paljon lapsia liikkumaan. On sama, onko ne voimistelussa tai jalkapallossa, mutta pääosin paljon arkiliikuntaa, kävellään kouluun, liikutaan ne vähimmäissuositukset 2–3 tuntia päivässä, niin meillä on paljon terveempi kansa 10–15 vuoden päästä. Sanoit, että teillä on jonkin verran, tai olette tapahtuma järjestämisessä kanssa mukana ja mainitsit tuon Peuhula-tapahtuman. Mikä se on? Joo, mulla on liikuntapeuhula. Eli tämä on tämmöinen Jyväskylän kaupungin aikoinaan aloittama iso tapahtuma, jossa on noin 2000 lasta koko hipposalli, monitoimitalon telinesali. Siellä pääsee monipuolisesti tutustumaan eri lajeihin. Eli meillä on Jyväskylän kenttäurheilijoiden ja parkour-akatemian kanssa yhteistyössä, että järjestetään tämä tapahtuma nykyään. Jyväskylän kaupungin loistavalla tuella tämä tapahtuma on mahdollinen tehdä ja me tullaan 4 kertaa vuodessa järjestetään. Eli ensi marras-joulukuussa on taas liikuntapeuhula, liikuntapeuhula.fi, sieltä voi käydä tutustumassa. Mutta siellä pääsee kokeilemaan eri lajeja, siellä on voimistelua, parkouria, yleisurheilua, palloilua, sählyä. On kaikkea monipuolista mukavaa tekemistä ja voi katsoa mikä kiinnostaa. Tämä on laji, mikä vetää kyllä mukaansa nopeasti ja tätä voi tehdä eri tasoilla ja eri taitotasoilla olevat. Että meillä on tosiaan erityisliikuntaa ja on muun muassa vaariin ja kaikille löytyy oma taso harrastaa voimistelua ihan varmasti. Ja ei muuta kuin kokeilemaan ja kokeileminen on aina ilmaista.